Mä oon itse siitä valtavan onnellinen ja iloinen, että lapsille annetaan mahdollisuuksia kokonaisvaltiseen kokemiseen ja musiikin tekemiseen. Ja sitten vielä kun vanhemmat on mukana, sitä tehdään yhdessä, että se on koko perheen juttu. Ja tietenkin pedagogina miettii sitä, että miten upea juttu, semmoista ihan perusasioita sitä musiikin tekemistä. Musiikki alkaa, musiikki päättyy, toimitaan sykkeellä ehkä siellä pysähdytään välillä, luodaan jännitteitä, ne jännitteet purkautuu, ne on, ne on niin kuin upeata, että tämmöiset kokemukset tulee. Ja tietenkin mitä ne on sille lapselle, mitä se on sille vanhemmalle, koko perheelle, mutta mä näen, että tämän, tämän tapaiset kokemukset, niin nehän niin kuin ohjaa siihen, että aletaan kiinnittyä enemmän siihen musiikin tekemiseen, taiteen kokemiseen. Ehkä laajemminkin lähdetään kulttuuritoimintaan mukaan. Ja on tietenkin sekin juttu, että kun tämmöistä Toiminta pääsee siihen mukaan, niin sitähän kerrotaan naapureille ja ystäville ja sukulaisille ja sitä kautta taas innostetaan siihen, että myös muut lähtee mukaan, niin kulttuuritoiminta alkaa kiinnittyä siihen ja alkaa innostua ja kiinnostua kulttuurista ja maailmasta ehkä laajemminkin.